kaikki alkoi pienen tytön jännityksestä. Kauheat paineet ysiluokkalaiset päässyt testeissä, vaikka olin päättänyt, et sisään pääsen. Ja että elokuussa mä Vaasasta lähden. Sitten tuli puhelu, et meitsi on valittu. Ja nyt mä jo valmistun, on 3 vuotta kulunut. Siihen 3 vuoteen mahtui tosi paljon säätöä, monta hyvää hetkeä ja tosi monta vääntöä. Oli uusi paikkakunta, totta kai se hirvitti vanhempiani enemmän kuin mitä ne sit näytti. Mut tiivis luokkahenki ja ne retket, nuvatukset, leirit ja yhteiset hetket on kaikkeen uuteen menos pää. 3:ntena jalkana tää koulutus, sen näytti, että meitsi pärjää varmana. En koskaan olis uskonut, kuin paljon tää antaa, tai et on olles koulu, jossa opettajat välittää. Kiitos puurehtorille, kiitos kuistaville, kiitos kuuten paikan jokaiselle opettajalle. Ekan päivän muistan sen kun eilisen. Muistan kuinka nousin autosta ylös vähän peläten, mut kaikki ei sit munkaan kohdaltainu mennä pieleen. Vihdoin saan ne paperit, mitä tänne tultiin hakee. Myönnän kyllä, et monest meinas usko loppuun. Ja luulin, etten tuu läpäiseen tätä kouluun. Mut kiitos jokaiselle, jotka muhun uskoitte. Potkitte perselle ja järkepään taute. On saanut paljon kokemuksia, paljon mistä pitääkin. On saanut tästä koulusta elinikäisiä ystäviä. Sanat ei edes riitä kuvaan tätä minun tunnettaan. Mut 3 vuotta nuvalla oli hemmetin upeta. Kaikki nää muistot tulee säily minun matkas. Ettekä te eron pääse, kyllä mä tulen vielä takas. Aurinkoista kesää kaikille, koittakaahan jaksa mihin ikin mette. Toivotan hyvää matkaa. Kiitos puurehtorille, kiitos kuuluistaville, kiitos kuuten paikan jokaiselle opettajalle. Herra Jaakko Mäkinen, sulle vikatriimit on ikuisesti kiitollinen, et et päästänyt irti, vaikka tie oli kivinen. Itku ja huuto sun ansiosta valmistui, sä jaksoit muhun uskoo. Kiitos puurehtorille, kiitos kuuluistaville, kiitos kuuluu tän paikan jokaiselle opettajalle. Kiitos kuuluu siivojille, jokaiselle kiittäjälle, kiitos kuuluu pitkäpinnaisille.